Oi voi. Miksi minua kohdellaan edelleen kuin lasta? Täti Flora ja Faun ja Ilomieli. He eivät tahdo, että tapaan ketään. Mutta tiedättekö, minä narrasin heitä, sillä olen tavannut erään. Prinssin. No, hän on pitkä ja komea ja niin romanttinen. Oi, me kävelimme ja keskustelimme. Ja juuri ennen hyvästäjä hän ottaa minut syliinsä. Ja sitten minä herään. Kyllä, se tapahtuu vain unessa. Mutta sanotaan, että uni, joka toistuu, muuttuu todeksi. Ja olen nähnyt hänet niin monta kertaa.